Arvoisat kuulijat, olen oppinut, kun olen käynyt puhumassa eri areenoilla, että puhuja voi oppia valtavan paljon kuulijoilta ja kuulijoiden kommenteista. Kävin tuossa muutama kuukausi sitten puhumassa Hämeenlinnassa ja kerroin luonnon ihmeellisyydestä. Liittyy tuohon mun kirjaan Eläimet opettavat sinua, missä eläimet rupeavat evankelioimaan ja kertomaan Jumalasta. Kun juotiin kahvia sen tilaisuuden jälkeen, eräs nuori poika tuli vähän vihasena sanomaan mulle, että juu, kyllä hän uskoo tuon suunnittelun, että luonto on täynnä suunnittelua, mutta kuka se suunnittelija on? Kuka se suunnittelija on? Hän tavallaan niin kuin yllätti mut valmistautumattomana. Ja mä yritin sitten kertoa siitä suunnittelijasta, mutta se ei oikein ollut hänen mielestään uskottavaa ja mä jouduin siinä tavallaan niin kuin jonkinlaisiin vaikeuksiin, kunnes mä muistin, että sehän on Jeesus. Eli hänen kauttaan kaikki on luotu, hänessä pysyy kaikki voimassa ja hänessä me pelastumme. Ja rupesin kertomaan Jeesuksesta ja hänen persoonastaan. Ja siinä auttoi minua erään vanhemman erikoislääkärin kertomus siitä, että miten hän löysi tämän suunnittelijan. Hän sanoi, että hänen teki suurimman vaikutuksen tässä asiassa se, että kun kaikki aina sanoo, että Jumala ei ole, kun täällä on niin paljon kärsimystä ja kuolemaa ja tällaista epämiellyttävää, että ei täällä mitään suunnittelua ole, kun tämä on niin julma paikka tämä maailma, niin hän sanoi, että hän oli ateisti niin kuin minä ja Matti. Mutta hänen yhtäkkiä teki vaikutuksen se, että hän tajusi, että kuka se luoja on. Että Jumala itse selvitti tämän kärsimyksen mysteerin ristillä, kun hän tajusi, että Jumala itse tuli tänne. Hän on kärsinyt kaikista eniten ja joutunut eniten pilkatuksi. Ja Jumala itse ristillä selvitti tämän kärsimyksen mysteerin ja lunasti meidät kaikki tästä langenneesta maailmasta. Hän sanoi, että tämä seikka, kun hän tajusi, Raamattu sanoi, että Jumala oli Jeesuksessa, että Jumala itse tuli tänne langenneeseen maailmaan ja lunasti sen, niin mykisti hänet ja teki hänestä uskovan. Eli emme ole tultu tänne. Mä olen usein pelottanut vähän sen Raamatun kohta, kun sanotaan, Paavali sanoi, kun hän kävi puhumassa eri paikoilla, että en mä ole tullut tänne puheen ja viisauden loistolla Jumalan todistusta julistamaan, vaan mä olen tullut julistamaan ristiinnaulittua Jumalaa, ristiinnaulittua Kristusta. Eli vaikka me kuinka kerrotaan teille suunnittelusta, että te tajuatte, että kaikki paikat niin katsookin tähtiin tai soluihin tai luonnonvakioihin, niin kaikki paikat on täynnä suunnittelua, niin ei se välttämättä tarkoita sitä, että tultaisiin enempää kuin aivouskoa. Eli kaiken tarkoituksena on, mikä on elämän tarkoitus. Tässä me näemme erään professorin näkemyksen siitä. Elämän tarkoitus on tulla tuntemaan Jeesus henkilökohtaisesti. Ja miten se tapahtuu? Se tapahtuu siten, että me tajutaan, että meissä on jotakin vikaa, me olemme langenneita ihmisiä. Meillä on ongelmia, selvittämättömiä ihmissuhteita, syntejä, laiminlyöntejä, jotka meitä vaivaa. Niin silloin kun me ymmärretään, että tästä voimme vapahtua uskomalla Jeesukseen, joka antaa kaiken anteeksi, niin silloin me tullaan ymmärtämään tämä asia, mistä on kysytty. Tämä kirja, minkä Mattikin otti tässä esiin, niin Jeesus, Jumalan viimeinen sana. Pastori Bushin 17 saarnaa. Matti sanoi, että olet lukenut sitä nyt 5. kertaa läpi, niin
kyllä mäkin kun luin sen kirjan, niin silloin mä tajusin tämän asian. Että siinä vaiheessa, kun ihminen tulee tietoiseksi siitä hädästä, tuskasta, epävarmuudesta, kuoleman pelosta, ihmissuhteista, laiminlyönneistä, synneistä, valtavasta taakasta hän pääsee eroon, kun hän on Pyhän Hengen puhuttelussa ja sitä kautta voi tulla vapaaksi. Niin kuin Kristus sanoi, että hän vapauttaa meidät, niin silloin me lähdetään kristinuskon tielle. Mä otin tämmöisen otsikon, kun Matin kanssa tästä illasta puhuttiin, niin nämä on tällaisia haasteellisia ja vaikeita asioita monille kristityille, jotka kokee vaikeaksi sovittaa tämmöisiä asioita Raamatun luotettavuuteen, niin kuin dinosauruksia, vedenpaisumusta, jääkautta. Miten ne sopii Raamattuun? Mä pidän tätä asiaa hyvin tärkeänä, koska minulle Jumalan sana on kokonaan totuus, niin kuin se itsestään sanoo. Ja nämä kaikki asiat kyllä sopivat sinne. Raamattuhan puhuu luomisesta, lankemuksesta, vedenpaisumuksesta, lunastuksesta yli 300 kertaa. Ne on keskeisiä elementtejä Raamatussa. Raamattu puhuu Nooan päivistä, Jeesus puhuu Nooan päivistä, Pietari puhuu Pietarin kirjeessä vedenpaisumuksesta. Jopa sanoo niin, että viimeisinä päivinä tulee pilkkapuheidensa pilkkaajia, jotka eivät usko näihin Raamatun perusasioihin. Sekin on siellä sanottu. On muuten jännittävää lukea Raamattua, koska luit sitten psalmeja tai Uutta testamenttia tai mitä kohtaa, niin aina silloin täällä tulee, tässä puhuu Jumala, joka on luonut taivaan ja maan. Näistä asioista Raamattu puhuu. Me emme voi siis ohittaa niitä. Mä olen tästä aiheesta kirjoittanut pari kirjaa, dinosaurusten arvoitus ja Raamattu, ja sitten tällaiset Nooan päiviä kuvaavan kirjan. Mehän elämme nykyään Nooan päivää, niin kuin Herra sanoi, että ennen kuin hän palaa, sitä emme tiedä milloin hän palaa, niin meininki on niin kuin Nooan päivinä. Ja huomaataan vielä, että Nooan päivien lisäksi siellä puhutaan muistakin päivistä. Kuka muistaa mistä päivistä? Loti. Nooan päivät ja Lootin päivät. Sodoma ja Gomorra. Ei tarvitse kun lukee lehteen, niin huomaa, että olemme myös palanneet Sodomaan ja Gomorraan. No, mitä nämä dinosaurukset sitten oli? Helsingin Sanomissa, josta on ollut puhe täälläkin, niin oli semmoinen noin vuosi sitten semmoinen artikkeli, missä haastateltiin joitakin ateisteja, ja eräs nuori poika sanoi, että hän oli seurakunta nuori ja usko Raamattuun, mutta sitten hän ei saanut niitä dinosauruksia mitenkään sopimaan Raamatun kanssa, niin hänestä tuli ateisti. Että voi harmi, koska Raamattuhan puhuu dinosauruksista yli 30 kertaa, kohta palaamme siihen. No, naturalismin mukaan dinosaurukset olisi ilmestyneet maapallolle 230 miljoonaa vuotta sitten ja hävinneet 65 miljoonaa vuotta sitten. Tämähän on se akateeminen näkemys. No, kukaan ei toisaalta tiedä, mistä ne olisivat tulleet. Niitähän on yli 1000 eri lajia. Onko niitä vielä? Sitäkään ei varmasti tiedetä, koska merestä on 95% tutkimatta. Ja miksi ne katosivat, siitä on erilaisia teorioita. Evoluutioteorian mukaan ne olisi kehittynyt pienistä kahdella rajoilla liikkuneista saalistajista. Ja ei ne oikeastaan olisi kadonneet minnekään, vaan nykyisten lintujen väitetään olevan dinosaurusten jälkeläisiä. Seuraavan kerran kun näette variksen, niin sanotte, että hyvää päivää Tyrannosaurus Rex. Eli tämä on se akateeminen väite, että linnut on polveutunut dinosauruksista. No, on väitetty, että suuren asteroidin törmäys maahan olisi aiheuttanut dinosaurusten kuoleman ja tulivuoritoiminta olisi vähentänyt hapen määrää meressä, jolloin ilmaa hengittävät kala- ja joutsenliskot, jotka oikeastaan ei ole dinosauruksia, mutta kuitenkin isoja liskoja, olisi menettänyt sen takia. Tämä on se akateeminen näkemys. No, näitä jäänteitä on löydetty kaikilta mantereilta, myös Antarktikselta. Niitä on yli 1000 eri lajia ja pari uutta löydetään joka vuosi. Ne oli kovin suuria, suurimmat oli 60 metrin pituisia ja 10 metriä korkeita, mutta useimmat oli alle puolimetrisiä.
Eli tuommoisia ison kalkkunan kokoisia, tuossa on ihminen, mutta sitten nämä suuret oli tuollaisia, tuossa on ihminen niin 60 metriä pitkiä ja 10 metriä korkeita. Hyvin monimuotoisia. Tässä on taiteilijan näkemys, tuossa ihminen ja tuossa norsu niin samassa mittakaavassa. Kovin monimuotoisia olivat. Näiden luurankoja löydetään kaikista isoista luonnonhistorian museoista. Tämä on Berliinistä. Eli voidaan niin kuin rakennella tuommoisia yhdistellä näitä paikalle ja nähdä, että ne on todella ollut ja se on ihan selvä asia. Taiteilijan näkemys sitten, tuollainen iso visko, niin häntä paino 2000 kiloa, niin se olisi ollut vedessä, koska se ei olisi jaksanut muuten kannattaa tuota häntä, ja jänteet olisi tuolta mennyt poikki. Niin Raamattu, kun se puhuu näistä isoista eläimistä, behemotista, leviathanista, niin siellä sanotaan, että lootuspensaiden alla se makaa ruovikon ja rämeen kätkössä. Jos virta sitä hätyttää, ei se säikäydy. Tässä vähän sitä raamatullista näkemystä, kohta palataan siihen. No, jotkut on näyttävät, että on kovin värikkäitä. Siinä väritetty Tyrannosaurus Rex. Tässä on erilaisia otuksia. Tässä on hyvin mielenkiintoinen tämmöinen ontto trumpetti tuolla päässä, mihin se sitä käytti, niin sitä ei kukaan tiedä. Tässä sama otus, jolla on laitettu lihat päälle. Tässä on Triceratops, eli tämmöinen hiukan sarvipoimaan muistuttava kolmesarvinen dinosaurus. Näissä kuvissa esitellään aina, että kaikki oli tappelua, että tämä oli sitä darwinistinen mekanismi, että satoja miljoonia vuosia tapeltiin ja vahvimmat selvisi hengissä, että elämä olisi vain pelkkää tämmöistä tappelua, mutta onko se? Mitä te näette tässä kuvassa? Siinä on naarasleijona, mutta mikäs tää on? Se on antiloopin vasa. Tämä järkytti kaikkia tutkijoita ja siis on nähtävissä YouTubessa video, niin ne kuvasivat sitä naarasleijonaa ja yhtäkkiä tämä naarasleijona, joka oli potkastu pois leijonalaumasta, se tarkoittaa sitä, että se oli hengenvaarassa. Ja ne pois potkittu leijonanaarasta, ne tappaa sen, jos ne tapaa sen. Niin tämä yksin siellä itki savanilla ja ei ollut kavereita ja oli kurjaa, niin se törmäsi tämmöiseen antiloopin vasaan ja se meni nuolemaan sitä ja hoitelemaan sitä ja niistä tuli hyvät kaverit. Ja nämä niin kuin sanoi kaikki, että tämä ei voi olla totta, mutta on totta, se on. Ja ne miettii, että miten tämä on mahdollista. Ja sitten se, joka teki tämän dokumentin, joka on YouTubessa nähtävissä, Lioness Adopts Baby Antelope, niin se siterasi siinä Jesaja 65, että tulee uusi luomakunta, missä leijona syö ruohaa kuin raavas ja susi ja lammas on laitumella. Niin se on jännä, että se sen verran osa raamattua, että se siterasi sitä kohtaa. Mutta tämä on hyvin hauska ja heilyttävä kuva, kun tämä vasa imee tuosta tuon naarasleijonan korvaa saadakseen maitoa, niin ne on hyvät kaverit siellä. Tai sitten tämä kaveri, joka on pienestä pitäen hoitanut tätä leijonanpentua, niin tämä nyt ei varmaan ihan turvallista kuitenkaan, koska se on villieläin, mutta ainakin noilla tuntuu menevän hyvin. Tämä luomakunta on muutakin kuin tappelua verissä päin, eli ei se luomisen mekanismi voi olla niin, että saatiin ihminen aikaiseksi sillä, kun 3,5 miljardia vuotta niin epäonnistuneet prototyypit tappeli keskenään ja tappoi toisiaan. No ja tässä vielä joitakin kuvia. Tässä on tämän tyyppinen ankylosaurus, niin Raamatussa kun puhutaan näistä tuntemattomista isoista eläimistä, niin tässä kohtaa sanotaan jo 41.6. Tämä sitaatit on vuoden 38 käännöksestä, että sen ylpeytenä ovat uurteiset selkäkilvet. Mutta tästä lisää hetken kuluttua. No niin, tämähän käytiin jo läpi, että talitiaiset on siis kehittynyt tosta. Ja höyhenpeite ja sulat kehittyivät suomuista ja niin poispäin. Nämä on näitä tarinoita, mitä Mattikin otti esiin, että kerrotaan jonkinlainen tarina, mutta sitten ei kerrota yhtään, että millä mekanismilla saataisiin suomusta sulka. Mä hyppään tuosta vähän eteenpäin. Eli
Tässä meillä on nähtävissä aitoa dinosauruksen nahkaa. Kuinka siitä näistä suomuista olisi saatu sulka, niin ei kukaan tiedä. Sulkahan on erittäin monimutkainen rakenne, niin sanotaan vaan, että suomut kehittyy suliksi ja näin se käy. Mutta minkälaista näyttöä siitä, että miten tämmöinen voisi tapahtua, ei ole. Tämä on muuten siinä mielessä mielenkiintoinen tapaus, että kun tämä dinosauruksen fossiili löydettiin, niin ne, jotka tutki, niin sanoivat, että mitä ihmeen läpyskää tuossa fossiilin pinnalla on, että jotakin kummaa hilsettä ja siitä sitten raapi pois, mutta sitten ne tutki sen, että hei, sehän on nahkaa. Se on dinosauruksen nahkaa. Ja se on varmistettu, että kyseessä on aito dinosauruksen nahka. Nyt seuraava kysymys on, että onko tämä nahka säilynyt siellä märässä hiekkakivessä 65 miljoonaa vuotta vai ei? Ei tietenkään. Eli jotta jossakin haisee palaneen kärki. Tässä on muuten tämä liskolinnun fossiili, jota väitetään dinosauruksen ja linnun välimuodoksi. Mutta tämähän on selvä lintu, silloin sulat ja muut. Se on vähän erikoinen lintu. Mutta se mikä tässäkin on uutta on, tämäkin väitetään, että se on 150 miljoonaa vuotta vanha, niin siitä on juuri äskettäin löydetty pehmykudosta. Siis pehmykudos tarkoittaa orgaanista eloperäistä kudosta, joka on bakteerien Hesburgeria, eli ne syö sen heti. Tähän palataan vielä. Kaikista fossiileista, oli ne sitten 500, 400, 300, 200, 100 miljoonaa vuotta vanhoja, on löydetty eloperäisiä kudoksia bakteerien herkkuluokaan. Tämä on mielenkiintoinen asia. Noin. Mä hyppään tuosta vähän yli ajan puutteen vuoksi. Noin, Raamattu kertoo siis lohikäärmeistä, lentävistä käärmeistä, behemotista ja leviathanista, eli yli 30 kertaa. Eläimistä, joita me ei tunneta eikä me tiedetä, mitä ne on. Jobin kirja 40:10 on pisin sitaatti Jumalan puhelta. Jobin kirja jää usein meiltä lukematta, ja mä suosittelen, että lukekaa Jobin kirjaa aina silloin tällöin. Se on valtava aarreaika. Se on kenties Raamatun vanhin kirja, näin sanotaan, ja siellä on hyvin paljon mielenkiintoista asiaa. Ja sinne te tulee tarkkana, kun lukee, koska siellä on pisin sitaatti Jumalan puhetta, mutta toisaalta Jumala on vähän kriittinen, niin Jumala vähän niin kuin suuttuu niille Jobin kavereille, että te ette puhuneet minusta oikein. Kun te luette Jobin kirjaa, niin teidän täytyy katsoa, että kuka siellä puhuu, onko se Elihu vai Job vai kuka milloinkin, että tarkkana pitää olla. Mutta Jumala sanoo näin, katso behemotia, jonka minä loin niin kuin sinutkin. Mikä behemot? Se on monikkomuoto hebrean sanasta, joka tarkoittaa valtavan suuri eläin. Katso valtavan suurta eläintä, jonka minä loin niin kuin sinut. Tämä on siis Jumalan puhe sitä. Jumala jatkaa, sen voima on lanteissa, sen väkevyys vatsalihaksissa. Mikä on valtavan suuri eläin, jonka voima on lanteissa ja väkevyys vatsalihaksissa? Sopiiko dinosaurukseen? Aika hyvin. Voima lanteissa, väkevyys vatsalihaksissa. Aika hyvin sopii. Mitä muuta Jumala sanoo? Se ojentaa jäykäksi häntänsä kuin setripuu. Kaikki varmaan tietää, mikä on setripuu. Se on Libanonin lipussa, se on valtava jykevä setripuu. Sieltä Hiiram toimitti Salomolle setripuita aikanaan, kun temppeliä rakennettiin Libanonista. Valtavia puita. Mikä on eläin, joka ojentaa jäykäksi häntänsä kuin setripuu? No tässä esimerkiksi seismosaurus. Tuossa on häntä ja tuolla on pää. 2000 kiloa nousee tuosta noin. Mikä jänne kestää? Palataan siihen. Olen lääkärinä hoitanut, mä olin urheilulukion lääkäri aikanaan ja siellä oli Suomen olympiatoivot, niin aina kun niillä oli niin laitajuoksi jo akillisen kipeä, niin ne tuli kinumaan muuta, että puudutaan jänne, puudutaan jänne, puudutaan jänne. Mä sanoin, että en puuduta. Koska jos mä olisin puuduttanut sen, niin se nyt voitti. Semmoista temppua mä en tee, että jänteellä voi nostaa tietyn määrän, niin se voi tietyn paksuudeksi tulla, mutta ei
kenenkään meidän akillesjänteellä ei nosteta 2000 kiloa, mutta tähänkin löytyy ratkaisu, joka on hyvin mielenkiintoinen. No virtahepohan se ei ole. Tässä uudessa Raamatun käännöksessä nämä teologian tohtorit on suuressa viisaudessaan sanonut, että Behemot tarkoittaa virtahepoa ja se on siis virtahepo ojentaa jäykäksi häntä kuin setripuun, niin ei tämä nyt juurikaan oikein setripuuta muistuta. Mä oon joskus vähän vitsailua, että mun ei ehkä pitäisi sanoa tätä, mutta täytyy olla vähintään teologian tohtori, että pystyy tulkitsemaan tuon Raamatun kohdan virtahevosta. No nyt tullaan mielenkiintoiseen kohtaan. Behemotin reisijänteet ovat lujiksi punottu. Yhtäkkiä tulee tämmöinen yksityiskohta. Punottu jänne. Siis jänne kuin pullapitko. Punottu jänteessä niin kuin pullapitko. Nyt on havaittu, että ainoa eläin, jolla on pullapitko punotut jänteet, on dinosaurus. Raamattua kannattaa lukea. Tässä on fossiili. Näistä se löytyy se punottu jänne. Ja tällä punotulla jänteellä voi nostaa 2000 kiloa. Ei voi. Jumala jatkaa. Sen luut ovat niin kuin vastiputket. Siis valtavat vahvat luut. Olihan ne isoja. Tuossa on 2 miestä ja Antarktosauruksen reisiluut. Jumala jatkaa. Sen hikamat ovat niin kuin raudasta tautu. Kyllä, aika komeita lihamia. Jumala varoittaa, kukapa kävisi kiinni sen silmiin, lävistäisi heittoaseella sen turvan. Ei huvita. Tuossa on 2 metriä pään pituus. Voiko onkia koukulla Leviattani? Tässä siirrytään toiseen isoon eläimeen Behemotista Leviattaniin ja siimaan sitoa sen kielen. Ja kannattaa lukea tämä kohta, koska siinä on paljon muutakin kuin mitä mä otan tässä esiin. Kuvataan näitä isoja eläimiä. Ja kuvaus sopii aika hyvin tai erinomaisen hyvin dinosaurusiin. Jos sen näkemisestä sortuu maahan, ne oli niin isoja, että pelkästään näit sen, niin sortuu maahan. Ja tämä on mielenkiintoista. Eräs merkittävimmistä fossiilien asiantuntijoista, eli edesmennyt Harvardin yliopiston professori Stephen J. Gould totesi, että Jobin kirjan kuvaus Behemotista on kuvaus dinosauruksesta. Tässä mies, joka on asiantuntija Stephen J. Gould, edesmennyt, hän on juutalainen, paleontologian professori totesi, että Jobin kirjan kuvaus Behemotista on kuvaus dinosauruksesta. Ja tämä menee vielä jännittävämmäksi, koska Stephen J. Gould oli vakaumukseltaan marksilainen ateisti. Siis marksilaisen ateistin lausunto. Hän sanoi niin, että nämä muinaiset Jobin kirjan kirjoittajat olivat löytäneet dinosauruksen fossiileja ja havainneet nämä punotut jänteet ja sillä perusteella laatinut tämän kuvauksen dinosauruksesta. No, mun tietääkseni Israelissa ei ole näitä dinosauruksen fossiileita. Ja toisaalta niin eihän Jumala sano niin, että joo, meille käykääs kaverit kaivamassa vähän dinosauruksen fossiileja, vaan Jumala sanoo, että katso sitä, kun se tekee tätä ja katso sitä, kun se nostaa näitä ja muuta. Tämä on mielenkiintoinen asia. Raamattu kertoo näistä lohikäärmeistä, lentävistä käärmeistä meressä, Behemotista ja Leviathanista. Raamatussa ei tietenkään käytetä dinosaurussanaa, koska se otettiin käyttöön vasta vuonna 1842. Tässä on näitä kohtia, me mennään yksityiskohtiin, mutta Google on siitä hyvä, että sä voit pistää lohikäärmen hakusanaa ja se syöttää sinulle heti nämä kohdat sieltä. Tämän lisäksi lähes kaikilla kansoilla on kertomuksia lohikäärmeistä, kuvia ja patsaita. Suomen keskiaikaisissa kirkoissa on puisia keskiaikaisia patsaita. Muun muassa tuossa Hollolan kirkossa on aika hyvä dinosaurus. Jos joskus käytte siellä, niin katsokaa siinä eteisessä aulassa on semmoinen aika makea puinen dinosaurus. Tuossa on Isonkyrön vanha kirkko. Nämä on pieniä sen takia, että ne ei enää vedenpaisumuksen jälkeen ilmasto-olosuhteiden muutoksen takia kasvanut on isommiksi, mutta oli mitään arkissa tietenkin. Tässä on kavalkaadi tämmöisistä kuvista, että en mä mene näihin yksityiskohtiin. Tässä on uutta ja vanhaa kuvaa.
mutta keskiaikaisia ja jopa ennen ajanlaskun alkua, niin tuo vuodelta 1544 Krakowan lohikäärme. Nämä diat menee tonne, jos te laitatte nettiin, niin tämän luennon, niin laitetaan näitä dioja sinne. Voitte katsoa myöhemmin. Noin. Eli kaikilla kansoilla on kertomuksia, kuvia, patsaita ja ei savua ilman tulta. Näitä voi myös katsoa Pauli Ojalan kotisivuilta netistä. Noin. Mitäs nämä fossiilit? Syntyykö niitä nyt? Miten ne on syntynyt? Mulla on tuolla pöydällä yksi mielenkiintoinen fossiili. Se on ammoniitti. Evoluution mukaan 200 miljoonaa vuotta vanha. Ja te voitte sitä katsoa tuossa sitä ammoniittia ja siinä on tuonne kuori päällä. Se on sellainen mustekala, jolla on kotilokuori päällä. Ja se on haljennut tuosta yhdestä kohdasta onneksi kivasti, että siitä näkyy sen ammoniitin sydän- ja verisuonet. Ja voitte nähdä, että koska sen sydän- ja verisuonet on täysin moitteettomasti säilynyt, että se on salaman nopeasti yhtäkkiä paineessa hautautunut, jotta kaikki nämä verisuonet on säilynyt täysin virentyneet. Toinen asia, mikä siinä on mielenkiintoista, on, että siinä on pinnalla helmiäistä. No, mitä on helmiäinen? Se on semmoinen aine, josta tehdään helmiä, eli kun simpukka saa kiven sirun sisäänsä, niin se erittää semmoista orgaanista eloperäistä ainetta siihen ja tekee sen kauniin helmin. Mutta helmi on bakteerien ruokaa, bakteerit syö sen pois. Helmiäinen on siis bakteerien Hesburgeria. Ja miten se helmiäinen olisi tuolla märässä maaperässä jäänyt bakteereilta syömättä 200 miljoonaa vuotta? Ei tietenkään mitenkään. Vaan tämä on äkisti hautautunut, kuten näkyy tuosta sydämestä ja verisuonista, ja hautautunut äskettäin, koska se helmiäinen on vielä jäljellä. Kova saarna. Tuosta näkee, että se on mutavelliin hautautunut, ja se on kivettynyt niin nopeasti, lähes yhtä nopeasti kuin sementti. Se on joutunut paineeseen, että vedenpaisumuksessa on tullut sellainen tilanne, että nämä on sementoitunut sitten nämä kivet. Noin, mä hyppään tuosta vähän yli. Siellä on myös sudenkoretojen fossiileja. Tässä on 80 senttiä pitkä sudenkoreto, jossa on kaikki siipien yksityiskohdatkin säilynyt. Se on niin kuin pesäpallomailan pituinen. Tämäkin kertoo mielenkiintoisen asian muinaisesta maailmasta. Ennen vedenpaisumusta oli noin isoja sudenkoretoja. Nyt tämä sudenkoreto tulee vain 20 senttiseksi ja se johtuu siitä, että se hengittää sille, että se sitä pesäpallomaista runkoa heiluttelee tälleen, että happi liikkuu siellä trakeolessa eli hengitysputkissa. Mutta ennen vedenpaisumusta ilmassa on ollut kovempi paine ja 50% enemmän happea. Eli nykyisen 21% sijasta jopa 32-35% happea. Tämä vahvistaa sen, eikä sitä kukaan evolutionistikään enää kiistä. Olette selviä, mistä se happi oli kotoisin, koska vihreät kasvit tuottaa happea. Vihreitä kasveja oli valtavan paljon enemmän niissä olosuhteissa ennen vedenpaisumusta. Tässä nähdään, kun panssarikala on haukannut lounaaksi tämmöisen lentoliskon ja se on muuttunut fossiiliksi kesken lounaa ja tämä kertoo myös katastrofista. Tämä on äkkiä tapahtunut, nopeasti tapahtunut ja täällä on suomut ja kaikki vielä jäljellä, niin kalahan menee ihan mössöksi aika nopeasti, niin tänne tarvinnut tämän kiven myös sementoitua suht nopeasti, että kaikki yksityiskohdat on säilynyt. Meillä ei ole mitään mekanismia, joka tekisi näitä tänä päivänä. Ehkä jotain satunnaista haamuja lukuun ottamatta. Usein sanotaan, että löllöistä ei tule fossiileja, niin kuin maneteista. Kyllä tulee, niitäkin on fossiileina vaikka kuinka. Tässä on tämä helmiäinen, mistä oli puhetta, niin huomatkaa, tämä on maallistuneesta tiedepalstalta, eli helmiäistä tavataan laajassa mitassa fossiileista viimeisen 450 miljoonan vuoden ajalta. Eli tämä on aika merkittävä asia.
mitäs tästä sanottiin, 505 miljoonaa vuotta vanhaa kitiiniä löydettiin äskettäin. Kitiini on vähän samanlaista tuommoista biopolymeeria kuin tämä helmiäinenkin, ja bakteerit syö sitä mielellään. Meillä on bakteereita, jotka vallan tätä vaan syökin. Ja miten tämä bakteeriruoka säilynyt sitten siellä maaperässä 505 miljoonaa vuotta? No ei tietenkään mitenkään. Tämäkin on Nature-lehdestä, joka nyt ei ole mikään kristillinen lehti. Niin nämä on hyvin jännittäviä asioita, kun näitä löydetään. Niin en tiedä, onko tutkijat sitten miettineet, mitä seuraa tästä havainnosta. Mutta äskettäin kävi yhdelle tutkijalle huonosti Kaliforniassa. Hän löysi tämmöisen ison triceratopsin pään, missä on 3 sarvea, ja sitten porasi siihen isoimpaan sarveen reijän ja otti siitä luuporausnäytteen. Ja sitten se tutki sitä, niin sieltä löytyi pehmypudoksia sieltä sarven sisältä. Ja hän julkaisi ne tulokset. Tiedelehdessä, vertaisarvioidussa lehdessä julkaistiin ilman mitään kritiikkiä, koska ne oli hyvin tehty. Mitä siitä seurasi? Hän sai potkut. Välittömästi potkut tuli. Nyt se on oikeus käsittelee sitä tapausta. Ja mielenkiintoista nähdä, mitä oikeus päättää. Ja entäs tämä sitten? Liitukauden mustekala musteineen ja imukuppeineen. Siis 95 miljoonaa vuotta vanhaa mustetta. Mustekin on semmoista eloperäistä ainetta, mitä Homer syö. Ei se voi säilyä 95 miljoonaa vuotta tuolla Jyväskylässä. Tämä on Science-lehdestä ja tästä on hauska lukea, koska tässä artikkelissa oli tämmöinen lause, että kyllä nämä on huomannut, että tässä on jotain ok, kun ne kirjoittaa, että ehkä hämmästyttävin seikka näissä fossiileissa on, että niitä ylipäätään on olemassa. Kyllä ne on huomannut, että jossakin nyt on hiukan palaneen kärry. Ja tämä oli kova juttu, tämä dinosauruksen pehmytpudoksen löytyminen. Eli näitä on löydetty nyt lähes joka toisesta isosta dinosauruksen luusta. Vuodettu hakemaan, niin sieltä löytyy pihviä. Tuossa on kollageenia ja siis ihan pihviä löytyy sieltä 65 miljoonaa vuotta vanhaa pihviä, niin eihän tämä pitäisi olla mahdollista ollenkaan. Eli tämä kertoo, että nämä dinosaurukset on elänyt joitakin tuhansia vuosia sitten ja ihme, että se on niinkin kauan säilynyt tuo pihvi. Tässä samasta näytteestä otettu mikroskooppikuva. Siinä on dinosauruksen verisuoni, jota voitiin venyttää, kuivata, venyttää. Ja siellä dinosauruksen punasolu. Mistä tiedetään, että se on dinosauruksen punasolu? No siitä, kun siellä on tuma. Liskojen punasoluissa on tuma. Nämä on aika kovia juttuja. Montako löydöstä tarvitaan, että kehitysoppi tuhoutuu? 1. Tämä riittää. Nyt kaatui koko homma. Siis 230 miljoonaa vuotta, 65 miljoonaa vuotta vanhoista fossiileista ei löydy verisuonia eikä verisoluja. Ja nämä on näitä dinosaurusten hautausmaita, että näitä on ympäri maailman, että valtava kokoisiksi vuoriksi on hautautunut tämmöisiä rikki revittyjä dinosaurusten raajoja, päitä, häntiä. Nämä kertoo katastrofista. Noin, mennään tuosta vähän eteenpäin. Tuolla Kiinasta. Tuossa hakataan näitä. Mä oon käynyt tuolla Dinosaurus National Monumentissa. Ne hakkaa näitä luita irti ja noiden luiden sisästä löytyy näitä pehmyspudoksia. Nämä on venepaisumuksessa tällaiseen mutakiveen äkisti hautautunut ja tämä on sementoitunut sitten siihen ympärille näin yhtä nopeasti kuin nykyaikainen sementti. Tässä kalalisko on synnyttämässä, just synnytti eläviä poikasia, niin se on hautautunut kesken synnytyksen. Nämä oli mielenkiintoisia, nämä isot F-16-hävittäjän kokoiset lentoliskot. Tuommoinen lisko, joka siipien kärkiväli on 18 metriä, niin se ei pääse siivilleen. Nämähän kalasti niin kuin kalasääsken, ne nappaili kaloja sieltä merestä, niin aina välillä jäi sinne veteen. Niin siitä vedestä ei nousta, ellei ilma ole paksua ja happipitoista, ennen kaikkea paksua, että se ponnistaa siitä. Se kertoo, että ennen vedenpaisumusta
ilmasto on ollut täysin erilainen. Ja isoja nämä oli, tuossa on ihminen samassa mittakaavassa. Maailma ennen vedenpaisumusta niin oli niin kasvihuoneilmiö. Eli paksua ilmaa, jotta nämä pääsi lentoon sieltä vedestä. Katsokaa millainen siipi, niin ei tällä juosta semmoista lähtönopeutta, että pääsisi ilmaan. Ja kun vedessä kalasteli niitä kaloja, niin veteen ne putosivat, ne johonkin putosi. Eli tämä todistaa siitä, että on ollut ihan erilainen maailma. Paratiisi, siellä ei satanut lunta, ei ollut myrskyjä, ei muuta. Raamattu on tässäkin tarkka, että vedenpaisumuksen jälkeen alkoi kesä, talvi, lumi, tuuli, sade. Ennen sitä ilmasto oli erilainen. Ennen vedenpaisumusta oli tämmöinen yksi manner ja yksi meri, joka oli matalampi, manner laajuudeltaan paljon suurempi kuin nykyään, koska vettä ei ollut niin paljon, ja matalaa merta peitti tämmöiset kelluvat metsät. Näitä on tutkinut tohtori Joachim Schevet, saksalainen tutkija, joka on osoittanut, että hiilikaivoksen hiilessä voidaan nähdä, että ne puut, kun on silloin kasvanut, niin niillä on tämmöiset juuret, jotka on kellunut vedessä. Tätä puumassaa oli niin paljon, että se tuotti sen happipitoisuuden, eli 35% happea nykyisen 21% sijasta, koska kasvit tuottaa sen hapen. Täältä on peräisin kaikkien hiilikaivosten hiili, kaikkien öljylähteiden öljy, kaikkien maakaasulähteiden maakaasu. Biomassaa oli niin valtava määrä. Eli ne hautautui väkisti ja hiili jäi sinne. Kiitos Linninen. Eli johtopäätöksiä: fossiilit on hautautuneet pääosin vedenpaisumuksessa. Maailma oli erilainen ennen vedenpaisumusta. Oli nämä kelluvat metsät, joista meillä on jäljellä nyt tämä hiili, öljy, maakaasu. Vedenpaisumuksen seurauksia oli jääkausi, kalkkikivenmuodostus. Ilmakehä muuttui toisenlaiseksi. Sade tuli, talvi tuli. Ja eläinten koko pieneni, koska monestakin syystä, mutta aikaisemmin oli suotuisampaa elää, enemmän ilmanpainetta, enemmän happea, vähemmän mutaatioita. Vedenpaisumuksen jälkeen koko pieneni, eliniät lyheni. Tässä on ranskalainen näkemys siitä, minkälainen oli tämä alkumanner, joka sitten hajosi siinä, kun vedenpaisumus alkoi. Niin tässä on yhdistetty nämä nykyiset mantereet mannerjalustoineen, koska vettä oli silloin vähemmän, niin ne muodostaa tämmöisen mielenkiintoisen kukkakuvion. Ja siinä on jännä, että siinä on keskipisteessä on tuo Jerusalem on tossa. Raamattu puhuu maan navasta, että mentiin maan navalle ja muuta, niin maan napa on Raamattu mukaan Jerusalem. Tämä sitten hajosi ehkä syystä, asteroidipommitus mahdollisesti aiheutti sen, ja vettä rupesi suippuamaan tuolta maankuoresta. Tässä on käydä siitä, että miten ihmisen elinikä rupesi putoamaan tuolta 100 vuosista tähän nykyiseen 70 tai 80 vuoteen. Nykyään tutkimus on osoittanut, että erään eläinlajin elinikä on voitu nostaa 8-kertaiseksi 2 geeniä manipuloimalla. Eli jos ihmisestä löytyisi noin 2 geeniä, niin meidän kohdalla se tarkoittaa sitä, että me elettäisiin 800 vuotta. Eli vanheneminen vaikuttaa geneettiseltä sairaudelta. Oliko se asteroidin törmäys, joka hajotti ton ehkä? Tuossa on 184 varmistettua asteroidin iskua, vähän niin kuin haulikolla ammuttu noin punaiset tätä. Vedenpaisumus, minkä takia Raamattu selittää sen, maat turmeltui, tuli täyteen väkivaltaa, Jumala päätti hävittää sen. No onko täällä vettä? Täällä on vettä paljon. Tässä on NASAn satelliitista kuva Tyynenmeren kohdalta. Ei siinä näy muuta kuin vettä. Eli jos nyt kaikki mantereet lapioitaisiin tuonne merenpohjaan, niin koko planeettaa peittäisi 3 kilometrin vahvuinen vesikerros. Että kyllä täällä vettä piisaa. Raamattu kannattaa lukea tarkkaan, että kun vedenpaisumus alkoi, niin rupesiko ensin satamaan vai tapahtuiko jotakin muuta. Niin
suuret syvyydenlähteet purkautu ja sitten sieltä se vesi satoi alas 40 päivää ja 40 yötä. Tällähän on naurettu, kunnes hymy hyytyi viime kesänä, kun löydettiin se vesi, mikä on tuolla kiven vankina maankuoren alla. Eli siellä on edelleenkin vettä, ehkä enemmän kuin sitä on maapallon merissä tällä hetkellä. Eli sitä on tuolla 600 kilometrin syvyydessä. Sitten kun tulivuori purkautuu, se tulee sieltä ja suihkuu ylös ja sitten sataa alas. Että nyt se vesi on löytynyt sieltä, mikä purkautui sieltä syvyyden lähteistä. Että kannattaa uskoa Raamattua. Sieltä sitä tulee. Kun tulivuori purkautuu, sieltä tulee laavaa, valtavia määriä vettä ja sitten tuhkaa. Maapallot on löytynyt 50 000 toiminen tulivuoren jäännökset, että on ollut kova rikinen joskus ja sitä vettä on tullut paljon ja tuhka on mennyt tuonne stratosfääriin ja peittänyt mantereet ja se on synnyttänyt mantereiden päälle sitten kun vedenpaisumusvesi laski, niin valtavan kylmyyden, kun auringonvalo ei ole päässyt sinne ja meri on ollut lämmintä, sieltä on lämmintä höyryä satanut satoja vuosia mantereiden päälle ja se on synnyttänyt jääkauden. Tämä on toimiva malli. Näitä laavakenttiä on valtavan, niin suurimmat on Siperiassa, Intiassa, USAssa, niin me nähdään, että siellä on valtavia laavapurkauksia. Tämmöinen on tapahtunut, tämmöinen katastrofi. No Noa rakensi tämän arkin. Tällähän on naurettu, että ei puusta tuommoista voi rakentaa, että se on pelkkää satuilua. No sitten jos hollantilainen puuseppä rakensi tuollaisen, niin ei enää kukaan naurata. No sitten ihmiset hukku sinne, Jumala oli pannut oven kiinni ja siinä ei enää Noa oli naurettukaan tässä vaiheessa. Arkki ei kaadu, koska sen mitat on semmoiset, että se kelluu eikä kaadu. Tänne mahtuu hyvin kaikkien Jumalan luomien perusryhmien edustajat. On laskettu, että niitä on jo 20-30 000, niin ne mahtuu tuonne arkkiin ihan hyvin. Ei sinne tarvinnut muuta ottaa kuin ne eläinkunnan perusryhmien edustajat. Nämä megatsunamit, jotka sitten kun suuret syvyydenlähteet purkautuvat, niin nehän nousee siellä merellä vain pari metriä, ei sitä arkkiin vähän heilauttaa. Mutta siellä pari metrin korkealle nousee veden takana voi olla sitten monta kilometriä vettä. Et sitten kun se tulee mantereelle, niin sitten alkaa tapahtumaan. Niin mitä tapahtuu? Tässä on nykyhistorian suurin tunnettu tsunami Alaskassa. Maanjäristysaalto oli 0,5 kilometriä korkea, se törmäsi tuohon vuoreen. Yksi aalto nousi lähes kilometrin korkeutta ja romahdutti 30,6 miljoonaa kuutiota kiviä. Siis yksi aalto teki tämän. Ajatelkaa, kun koko vedenpaisumuksen ajan tuli tämmöisiä toistaan seuraavia megatsunameja, niin mitä tuli jäljelle. Niin jos vedenpaisumus on totta, niin meidän täytyy löytää kilometrien paksuisia tämmöisiä kerroskivilajeja, jotka on täynnä fossiileita. Sehän me löydetään. Tässä on 1,5 kilometriä tällaisten tsunamien jälkeä, jotka on ihan täynnä fossiileja. Tämä joki, Colorado-joki, ei ole tehnyt tätä, vaan tämä on syntynyt siitä, kun näiden sedimenttien vielä ollessa pehmeitä, niin se kilometrien paksuinen vesimassa USAn päältä rojahti Tyyneenmereen, kun Raamattu sanoi, kun vuoret koosivat ja laaksot laskeutuivat. Se on hieno paikka, siellä kannattaa käydä, jos teillä on tilaisuus näin. Ja näette, että näissä kerrostumien välissä ei ole mitään kulmaa, ne on kaikki perään syntynyt nämä kerrostumat. Jos tässä olisi tostakin puuttuu niin 60 miljoonaa vuotta, niin missä se on se 60 miljoonaa vuoden kulma, niin ei missään. Niin tämä saarnaa, että nämä kaikki on toinen toistaan seuraavien megatsunamien tekemiä vedenpaisumusvuoden aikana, eikä ole kertynyt 500 miljoonaa vuoden kuluessa niin kuin naturaalisesti väittää. Ränkkänemi on suuri, niitä on paljon suurempia. Tämä on Jarno Jambo-kaivani. Tässä nähdään, mitä katastrofi tekee. Tuossa oli St. Helensin tulivuoren purkaus vuonna 1980, 1,5 kilometriä tavaraa lensi ilmaa ja siitä syntyi tämmöinen mini Grand Canyon niin kuin hetkessä. Tuolla yksi nainen seisoo. Siinä on niin kuin samanlainen Grand Canyon vähän pienemmässä mittakaavassa, syntyy niin kuin hetkessä. Noin. Tässä oli muuten se
Dinosaurusten reisiluuvista löytyi ne pehmyt kudokset. Tuossa on sitten mikroskooppi, vaan täältä ne löytyy. Tuossa on se kudos. Eli näitä löytyy kaikista näistä kerroskivilajeista vielä, että ne kivet on ihan samanlaisia, oli ne sitten 500 miljoonaa vuotta tai 50 miljoonaa vuotta, ja niissä on ihan samanlaisia fossiileja, jos on ihan kaikista näitä pehmytkudoksia. Tämä kaikki kertoo, että tapahtuma on sen vedenpaisumusvuoden aikana pääasiallisesti tapahtunut. Ja sitten tuli tämä sateenkaari, niin kuin Raamattu sanoo, se tuli vasta vedenpaisumuksen jälkeen, koska ilmasto muuttui, ja sitten tuli nämä tornadot ja myrskyt. Tässä on sama kuva saatu, tämä sateenkaari ja tornado. Jääkausi tuli sillä mekanismilla, että kun se tuhka varjosti siellä auringonvaloa, niin se lämmin meri syötti sellaista jääsadetta satoja miljoonia, tai satoja vuosia, tästä me itsekin puhuin jo miljoonista vuosista, satoja vuosia. Jääkauden kokonaiskesto oli tuommoinen 500-700 vuotta, sitten se suli. Tällä mekanismilla saadaan tämmöinen jääkausi, joka oli varsin laaja. Silloin ihmiset joutuivat vetäytymään luoliin, koska ei ollut kivaa elää silloin, kun oli jääkausi, niin nämä luola-ihmiset tulee näistä. Eikä ne mitään tyhmiä ollut. Ei ollut muuta tehtävissä kuin tehdä kivityökaluja. Ja ajan kuluksi ne piirteli tämmöisiä kuvia, niin ei nämä mitään primitiivisiä ihmisiä ollut. En mä pystyisi näin hienoa piirtämään. Siinä Villasarvi on sellainenkin on piirretty tuonne luolaan. Noin, tuossa oli tuo luominen lehti, niitä oli tuossa sitten saatavana, että tilatkaa tuota lehteä. Tänä vuonna pitäisi tulla 4 värinumeroa, hintaan 39 €, niin tilatkaa sitä, niin saadaan se lehti pysyä pystyssä. Tuossa on noita esitteitä tuossa pöydällä. Noin, niin mä lopetan tähän, mutta otetaan sitten tämä kysymyssessio. Mutta te huomaatte, että kaikki nämä vaikeatkin asiat, niin kuin dinosaurukset, vedenpaisumus, jääkausi, niin sopii Raamattuun ihan hyvin, eikä sekulaareilla maallistunilla tiedemiehillä ole oikeastaan esimerkiksi jääkaudesta mitään teoriaa, koska jos täällä tulisi ilma kylmemmäksi ja kylmemmäksi ja kylmemmäksi, sitten tulisi kuivemmaksi, eli sade loppuu. Sitten ei me saada jääkautta millään. Et siinä tarvitaan sekä kylmyys että kosteus ja se jääsadinen. Kaikki nämä sopii Raamattuun erittäin hyvin ilman mitään ongelmia. Ja tärkeintä on, että muistatte tässä luennosta yhden asian, niin kaikista näistä fossiileista, oli ne sitten 505 miljoonaa vuotta vanhaa, 400, 300, 200, niin kaikista löytyy näitä pehmytkudoksia. Ja pehmytkudokset on mikrobien ruokaa, niin ei ne voi säilyä siellä. Eli kaikki ne on suunnilleen samanikäisiä ja kaikki vedenpaisutteessa hautautuneita. Tämä on aika selvä asia. Jos te haluatte katsoa lisää näitä luentoja, niin semmoinen kuin especial.tv, niin siellä on muun muassa Matin ja minun ja sitten semmoisen geologi Pekka Rahkelan luentoja ja kirurgi Mikko Tuulirannan luentoja, niin voi katsoa lisää netistä. Nyt varmaan tuli tämä kysymys-vastaus-sessio. Tässä olikin tämä, että mitä eroa on metodologisella ja naturalismilla ja materialismilla. Tämä siihen oikeastaan vastasi. Voit sä vastata kanssa, jos on. Täällä on vähän toinen semantiikka, sitten se ero sitten tehdään, mutta naturalismi tarkoittaa sitä, että suljetaan niin kuin Jumalan oven ulkopuolella. Ja materialismi olisi taas, niin kuin, jos ajatellaan jotain marksilaista materialismia, sehän on mielenkiintoinen story sen Karl Marxin historia, että kuinka moni tiesi, että Karl Marx oli messianinen juutalainen, jonka uskon saksalaiset liberaaliteologit tuhosivat. Hän kirjoitti se pääomakirjansa sen takia, kun hän luki sitten Darwinin kirjan, ja Darwinin kirja antoi hänelle perustelut
tieteelliselle materiaaliselle. En mä tuosta ehkä sen enempää sanoa. Tieteen määrittely. Matti puhui siitä. Kuinka suuri osa kristityistä tiedemiestä hyväksyy evoluutioteoriaa? Mitä tuohon nyt sanoisi? 80%? Vaikea sanoa. Ehkä kahden kesken niin ei yksikään hyväksy, mutta ei ole julkisuudessa, niin kaikki hyväksyvät. Tässä on vähän tämmöinen pieni ongelma, mistä me täällä jo puhuttiinkin. Niin kuin Jim Thor sanoi, että mä olen ehkä eniten siteerattu kemisti, joka on muuten juutalainen tiedemies myös. Hän sanoi, että kaikki nobelistit kahvilla kahden kesken sanoivat, että ei he tiedä tästä yhtään mitään tästä alkusynnystä, mutta älä vaan kerro sitä, että minä sanoin näin. Onko tappamiseen erikoistuneet organismit Jumalan suunnittelemia? No, jos me ajatellaan bakteereita esimerkiksi, niin 1 tai 2 mutaatiota niin voi tehdä niistä patogeenisia. Ja se riippuu niin kuin myös siitä henkilön muusta terveydentilasta ja immuniteetin tilasta, että miten vaarallisia ne on. Periaatteessahan bakteerit on ihan kavereita. Että, Esimerkiksi Tyrannosaurus Rex, niin onko se muutama mutaatio vai? No, Tyrannosaurus Rex oli ilmeisesti raadonsyöjä. Tai sitten kasvissyöjä. Mutta meillä on nykyäänkin kasviksia syöviä leijonia esimerkiksi, jotka ei suostu muuta syömäänkään kuin salaattia. No, tämä kysymys on tietysti sellainen, että mehän emme tiedä. Mä olen lukenut artikkeleita, joissa on pohdittu sitä, että Tyrannosaurus Rex ei ollut eläinsyöjä, vaan söi todella kasviksia. Mutta mitä tahansa, maailman täynnä tappavia eläimiä ja mitä monimutkaisempia tappamismekanismeja, mitä erilaisia myrkkyjä ja hampaita ja tappamistaktiikoita ja muita. Ja ne on selvästi, jos haluaa näin ajatella, älykkäästi suunnitelmia. Ja kyse ei ole vain muutamasta mutaatiosta niin bakteerin suhteen, vaan ne näyttää niin suunnitellulta, joten miten tämä niin syntilankeemus ja täydellinen kuolematon elämä sopii yhteen näiden organismien kanssa? No, meillähän on kierrätysjärjestelmä on täydellinen tässä luonnossa ja bakteerilla on tosiaan myrkkyruiskuja. Että kaikki tuotteet, mitä täällä valmistetaan tässä luomakunnassa, niin on kierrätettävissä ja ne voidaan kierrättää ja ne täytyy kierrättää. Jos täällä ei olisi mitään mätänemistä ja tällaista, niin mehän hukuttaisiin jätteisiin. Että sekin kertoo nerokkaasta suunnittelusta, että kaikki kierrätetään täällä. Mä ymmärrän hyvin sun kysymyksen, mutta siihen on erittäin vaikea antaa tällaista yleistä. Hyvät sen. Joo, että totta kai täällä maailmassa on paljon tällaista, se on ihan oikeassa. Mutta miksi täällä on ja miten se on syntynyt, on sitten toinen kysymys. Ja silloin me tullaan niin oikeastaan ydinkysymykseen, joka on varmasti suurin ongelma useimmilla ihmisillä hyvän Jumalan ja lämmästi pahan maailman hyväksymisen välillä. Mutta se on niin syvä asia, että sitten pitää erikseen esitellä ja keskustella vähän syvemmin. Tämä on periaatteessa helppo kysymys kuitenkin. Joo. Että kun te uskotte syntilankeemukset, että se on oikeasti tapahtunut ja sitä ennen ei ollut kuolemaa, kaikki oli täydellistä, ei ollut tuskaa, ei ollut kipua. Niin sitten yhtäkkiä oli kaikki nämä monimutkaiset tappomenetelmät ja loiset ja kaikki mahdolliset kipua tuottavat, kuolemaa tuottavat hienot organismit. Niin mun mielestä siitä puuttuu selitys. Niin, syntilankeemushan selittää tämän luomakunnan lankeemuksen, mutta sitä me emme tiedä, koskiko tämä kuolemattomuus muita kuin vain ihmistä ennen syntiä. Okei, kiitos. Joo, tuohon tuli mieleen niin kommenttina siihen, että kun sanotaan tosiaan, että kuolema tuli syntyneen lankeemuksen myötä, niin
se on ainakin näin inhimillisesti ajatellen, niin sehän on lohduttavaa, että tuli. Koska mehän eletään nyt vajavaisuudessa. Täällä on tietyllä tavalla kaikki vähän pielessä, näin voi sanoa. Niin sehän on lohduttavaa, että tämä on rajattu edes. Ajatelkaa, jos pitäisi vaivassa ja sairaudessa elää ikuisesti. Sehän on helpotus, pääsee pois. Mä oikeastaan haluaisin, mutta kun aikaisemmin sitä salvettiin. Voidaan puhua sitten vaikka tämän jälkeen. Joo, mutta kun mä en ehdi, kun mun vaimo odottaa jo koiran kanssa tuolla Espoossa lähteä. Mutta se on ihan selvä, että meillä on paljon mekanismeja, jotka ovat todella tappamisen tarkoitettuja. Me emme tiedä, miten ne ovat tulleet. Ne eivät tule darwinistisella mekanismilla. Se ei selitä sellaisia. Pohjimmiltaan meille jää silloin erilaiset uskomukset historiasta ja todellisuudesta. Mä uskoisin, että Pekka, niin kuin minäkin uskotaan, syntilaitomus seurauksena on tapahtunut paljon biologisesti muutoksia. Mä voin hyvin yksinkertaisia esimerkkejä ottaa esimerkiksi käärmeen myrkky, joka on varmasti yksi näistä esimerkkejä. Muutamalla mutaatiolla tietystä proteiinista tulee tappava myrkky. Eli muutama mutaatio riittää. Mutta mä en pysty millään tässä tuhansia esimerkkejä ottaa. Mikä se olisi ollut aikaisemmin ja miksi se on hampaassa, joka uppoaa? No sillä on, mä olen juuri lukenut artikkelin tällaisesta, jossa sillä on tietty funktio. Sillä on käärmeessä tietty funktio tällä myrkyllä, mutta se vaikuttaa myös mutaation seurauksena myrkyllä. Mutta mun täytyisi kaivaa sitä. Mutta kysymys on ihan aiheellinen ja hyvä. Me emme Pekan kanssa pysty antamaan vastauksia kaikkeen. Emme vain mihinkään. Me tunnustetaan se aivan hyvin. Me on opiskelijoita siinä kuin kaikki muutkin. Ovatko nämä Jumalan suunnittelemia? Mä uskoisin tällä tavalla, että kaikki oli hyvää, niin kuin Jumala aluksi teki. Mutta tätä maailmaa on kohdannut kirous. Ja siitä seurauksena mutaatiot ja niiden tuloksena sitten erilaisia haitallisia asioita. Eli ei? Ei. Alun perin ei suunniteltu, mutta mutaatioiden kautta vahingollisia. Mä otan yhden esimerkin. Yersinia pestis aiheuttaa rustoa. Yersinia pestiksellä on koko geenivarasto tehdä tämä bakteerin moottori. Mutta se on mutatoitunut niin, että se moottori on osittain degeneroitunut ja siitä on tullut tällainen myrkkyneula, kun se menee meidän soluun, se työntää proteiineja ja aiheuttaa tautia. Mutta alun perin sillä on ollut sähkömoottori, jolla se on ollut. Tätä mä oon tutkinut ja lueskellut paljon. Mutta on helppo esittää kysymyksiä, ei mulla ole mitään vastauksia. Yersinia pestis on esimerkki siitä, että täysin toimiva, hyvin uiva bakteeri on mutaatioiden kautta muuttunut meille ruttoa aiheuttavaksi tautiongelmaksi. Se on helpompi ymmärtää kuin isot eläimet. Joo, mutta Pekka joitakin esimerkkejä siitä, että meillä on myös näyttöä siitä, että isot eläimet ei välttämättä ole olleet aina raatelijoita ja lihansyöjiä. Ne on pystynyt syömään kaikkea muuta. On paljon petoeläimiä, jotka pystyvät elämään aivan hyvin ilman lihaa. Joo, tähän liittyy sellainen myytti, joka valitettavasti esiintyy tämmöisenä karppauksena, että ihmisen aivot kasvaa, jos syö kilon lihaa päivässä eikä salaattia ollenkaan, mutta näin se ei ole, vaan proteiinia on kasveissakin. Eli kaikki nämä elämänmuodot kyllä elää salaatilla ja pähkinöillä ihan hyvin. Tässä vielä influenssaviruksesta, että nythän meillä on tulossa aika äkäinen influenssa, joka voi aiheuttaa hyvin paljon murheita, koska tämä rokote, mikä meillä on nyt käytössä, ei oikein hyvin pure siihen, niin influenssavirus on aika yksinkertainen, siinä ei kovin montaa geeniä ole. Ja yhden geenin mutatoituminen siten, että se influenssavirus ei tarttu nenään eikä kurkkuun, vaan leijailee tänne alveolipohjaan asti ja aiheuttaa keuhkokuumeen ja tappaa. Eli siinä esimerkki, että yksi mutaatio tekee siitä tappavan ja langenneessa maailmassa, johon tuli kuolema, niin tulee näitä mutaatioita ja näitä tappavia asioita. Täällä on näitä kirjoitettuja kysymyksiä, että jotain täytyy yrittää vastata, koska 8 on näin pois täältä. Ihan nopeasti on yhteinen kommentti. Joku voi varmistaa sen, mä oon jostakin lukenut sellaisia tutkimuksia näistä
isoista dinosaurusta, mitä on tutkittu, että sieltä olisi mahalaukusta löytynyt just tällaista kasvisperäistä ruokaa, kun on mennyt. Ja tällaistakin kyllä löytyy, jos vasta googlettaa englannin kielellä varsinkin. Ja siinä on aika hyvä vastaus siihen, mitä tästä päättää. Saanko semmoisen kommentin vielä sanoa tähän, että eihän siinä ole mitään ongelmaa, jos ajattelee, että Jumala on kaikkivaltias, niin on kaikki mahdollista. Ja hän oli nähnyt ennen maailman luomista meidätkin, niin kuin sanotaan siellä Uudessa testamentissa, että Jumala oli Kristuksessa päättänyt meidät jo ennen maailman perustamista ja hänen poikansa kuvan kaltaiseksi tehdä meistä jokaisen. Se on Raamattu täynnä tätä. Jumalahan näkee eteen ja taakse ajassa, ei ole mitään ongelmaa. Kai Jumalalla oli mahdollista suunnitella tappavat petoeläimet, kun hän näki, että syntien lankemus kuitenkin tulee ja hän oli jo pelastuksenkin suunnitellut ennen maailman perustamista. Se on jollain niin kuin uinuvia agentteja nämä leijonat ennen syntien lankemusta. Ihminen hän sai luvan syödä lihaa just veripastuksen jälkeen, kun ei ollut muuta ruokaa. Niin, niissä oli valmius kuitenkin tappaa, kun tulee se aika. Tässä on tästä Buffalon iästä ja väestön määrästä sanotaan, että jos täällä on ollut vedenpaisumuksen jälkeen 8 ihmistä ja me ollaan kaikkien niiden jälkeläisiä, niin se totisesti pitää paikkansa. Se on nyt geenitutkimus varmistanut, että ihmiskunta on mennyt pullonkaulun läpi, kaikki on kuollut ja me ollaan muutaman ihmisen jälkeläisiä. Että ei siinä mitään probleemaa. Kyllä täällä saadaan tämä 7 miljardia kasan hyvin helposti. Mä haluan tästä tämän kysymyksen. Olisitko periaatteessa valmis myöntämään, ettei argumenttisi todellisuudessa johda väitettyyn johtopäätökseen, jos sen todisteet eivät olisi totta asiantuntijoiden mielestä? Ja sitten jatko, millä perusteella monimutkaisuus kertoo suunnittelusta? 2 kysymystä. Näin on. Joo. Oletko sä tehnyt? Olisinko periaatteessa? Totta kai periaatteessa olisin valmis myöntämään monia asioita. Mä oon keskustellut, luulisin, melkein kaikilla mantereilla, en enkä etelämantereilla, tutkijoiden ja ihmisten ja opiskelijoiden kanssa yli 45 vuotta. Ja olen oppinut paljon ja olen oppinut tietysti huomaamaan sen, että olen ollut väärässäkin monta kertaa. Mutta sanoisin, että vasta kristityksi tultuani mä olen kiinnostunut siitä, mikä on totta. Sitä ennen mä olen kiinnostunut lähinnä siitä, mitä saan itselleni ja mitä hyödyntää. Eli periaatteessa on valmis totta kai muuttamaan mielipiteitä. Ja olen haastanut joka kerta, kun olen kirjoittanut esimerkiksi skeptisyyllisyydestä keskustelemaan julkisesti näistä asioista. He kieltäytyvät systemaattisesti. Kukaan ei tule. Puhuin viimeksi opiskelijoille pyytämällä tuolla kemian osastossa Otaniemessä elämän synnystä. Ja sinne tuli mukaan orgaanisen kemian professoreita ja muita, jotka varmasti tietää orgaaniset kemiat paljon. Ja mä kysyin, että minkä takia laboratoriotöissä ei syntetisoida eläviä soluja. Ja hän alkoi hihittelemään siinä, koska kukaan ei tiedä. Kukaan ei tiedä, mistä ne on syntynyt. Ja sen myöntäminen on jo paljon. Se on niin kuin alku sille, kun myöntää, että en tiedä, eikä ymmärrä. Millä perusteella monimutkaisuus kertoo suunnittelua? Jatkaa äskeistä. Sä oot joskus sanonut, että ei ole olemassa mekanismia, joka lisäisi geneettistä uutta informaatiota. Joo. Niin, eikö sä ole tietoinen, että asiantuntijat ovat eri mieltä sen kanssa? No, itse asiassa mä oon jutellut erittäin monen biokemistin ja biologin kanssa, ja he myöntävät täsmälleen, että näin on. Oletko sitten rehellinen? Olen rehellinen. Olen sen julkisesti esittänyt, olen esittänyt sen tieteellisissä konferensseissakin. Mutta eikö tätä mutaatio ja geenien kopioimisten seurauksena se uusi informaatio, sen eli tarvitaan gene duplication ja mutaatio? Joo, ei synny. Ei synny. Joo. Mä oon selittänyt sen tuossa kirjassa, joka tuolla on, ja siellä on mun professorikollegeita myös. Me on mietitty sitä kymmeniä vuosia tätä uuden informaation ongelmaa. Et siellä on niin syvällisempi analyysi.
Tässä mä en pysty sanomaan muuta kuin, että ei synny. Okay. Mä oon tehnyt varmaan 20 vuotta mikrobi- ja geenitasolla tutkimusta. Ja ainoa mitä saa aikaan on virheitä ja järkytettyä sen organismin. Itse asiassa jopa bakteerisolu on rakennettu niin, että kaikki yritykset muuttaa sitä on tuomittuja, koska se tekee kaikkensa vastustaakseen muutosta. Me voidaan tehdä vaikka kuinka paljon sukupolvia. Ei synny. Mutta ei tässä nyt voi muuta kuin sanoa, että mä sanon ei ja sä sanot juu. Mutta mä ennen kaikkea haastan niin kuin pureutumaan niin. Mä näytin yhden esimerkin tuossa mun luennossa. Lähteitä sulle. Mä voin sanoa sun lähteet, mutta... Sä voit lähettää mulle. Joo, no problem. Joo. Sitten en nyt tässä vaiheessa. Joo. Ootko sä lukenut Biocomplexity-lehteä, jonka päätoimittaja mä olen? Se on Open Access Journal, se on avoin kaikille, sen voi netistä suoraan. biocomplexity.org, jossa on varmasti kovimman tason argumentointia tällä alueella. Jokainen juttu, joka sinne tulee, me lähetetään asiantuntijoille ja kriitikoille ja eri lailla ajatteleville, ja ne käy perusteellisen kritiikin läpi ennen kuin ne hyväksytään sinne. Ja siellä pohditaan juuri tätä asiaa. Selittääkö darwinismi edes yhden uuden geenin syntymistä? Okei, mutta kiitos. Sehän seuraava kysymys. Eli seuraava kysymys, millä perusteella monimutkaisuus kertoo suunnittelusta? Ei monimutkaisuus sinällänsä kerrokaan välttämättä, antaa se vihjeitä meille. Kaikkihan on monimutkaista tässä maailmassa. Jos mä heitän arpakuutiota, se syntyy monimutkainen kuvio, tai kirjaimia sattumalta, sinne syntyy monimutkaisuutta. Tai mä sattumageneraattorin kautta synnytän jotain, se on monimutkaisuutta. Mutta se, mikä kertoo mulle parhaiten suunnitelmasta, on geeni ja geenien kieli ja geneettinen informaatio, eli koodattu digitaalinen informaatio kertoo suunnittelusta. Jos mä oikein ymmärrän, niin te olette juuri tällä alueella töissä. Ja kun tekee tietokoneohjelmia, niin informaation, mitä monimutkaisemmaksi se menee, sitä hankalammaksi menee sen säilyttäminen, kopioiminen, virheiden välttäminen ja niin poispäin. Geenien kieltä ei ole mitään selitystäkään sille. Mistä syntyy geenien aakkoset ja kielet? Eli tämä kertoo mulle itse asiassa parhaiten suunnittelijasta. Silloin kun mä löydän kielen ja kielen kautta toteutan informaatio, toimivan informaation. Näistä Pekka on enemmän puhunut tuosta. Nykyään genomia voi kutsua RNA-tietokoneeksi, koska suurin osa siitä tuottaa tämmöisiä erilaisia RNA-molekyylejä, jotka ei voida valkuaisaineita. Nyt DNAsta ainakin 80% näköjään toimii, kun sanottiin, että siitä vain 3% toimii. Ja samaa kirjainta voidaan käyttää, niin kun sieltä otetaan se informaatio niin kuin leikopalikoita, niin yksi koodikirja voi ottaa osaa 6 eri tuotteen valmistamiseen. Tällainen kaksikerroksinen tiedosto, jos on päällekkäistä informaatiota, niin se ei tule satunnaisella virheellä paremmaksi mitenkään. Se aina spesifinen informaatio on huonommin siellä. Joo, mä luulen, että osittain nämä menee nyt niin vaikeaksi, että osa haluaa mennä nukkumaan. Näen sen ilmeistä. Mutta tällaisen luennon mahdollisuushan ei ole parissa tunnissa kertoa, mitä 45 vuotta esimerkiksi minä olen lukenut ja pohtinut ja keskustellut. Ainoa, mitä tämä voi tehdä, pysäyttää teitä jatkamaan ajattelua. Ei me olla täällä sen takia, että teidän pitää ajatella niin kuin me. Me kerrotaan, mihin tulokseen me on tullut. Ja se tärkein tulos tuli tietysti Pekan kohdalla. Me olemme tulleet siihen tulokseen, että Jeesus Kristus on todellinen. Ja hän on meidät pelastanut ja muuttanut meidän elämän täysin ylös alas. Mä en tiedä, millainen mä olisin ollut tutkijana, perheenisänä, isoisänä, aviomiehenä. Tai mä tiedän hyvin, millainen mä olisin ollut. Hyvin epämiellyttävä, hyvin aggressiivinen, hyvin pihi. Ellei Jumala olisi muuttanut. Ja se on niin kuin lopullinen niitti. En usko, että kukaan tällaisia luentoja kuuntelua löytää yhteyttä Jumalaan. Nämä on hedelmää siitä meidän muutoksesta.
Mä ajattelen näin, että Herran pelko on viisauden alku. Ja Paavali, joka roomalaiskirja 1 sanoo, että kun hylkäätä todisteen Jumalasta, niin he ovat tyhmiksi tulleet. On tapa tulla tyhmiksi. Hylätä se, mitä me ymmärretään. Ja mä oon iloinen omalla kohdalla siitä, että tyhmyyskauteni kesti vain 23 vuotta. Kiitos kun kuuntelitte, kiitos hyvistä kysymyksistä. Valitamme, että kaikkia emme käsitellä, mutta tulee tehdään pilalle. Mitäs miehet odottaa kansanteille?